Hei vaan! Kerron teille liukosellusta taitamateriaalina. Liukosellu on yli 100 vuotta vanha keksintö tehdä kasvien selluloosasta tekstiilikuituja. Puu on raaka-aineena uusiutuvaa ja ekologista. Suomalainen puu saadaan vastuullisesti kasvatetuista ja sertifioiduista metsistä, eikä sen tuottaminen vie tilaa esimerkiksi ruuaksi kasvatettavilta kasveilta. Lisäksi puu tarvitsee vähemmän vettä kuin esimerkiksi puuvilla. Puusta valmistetaan kemiallisesti keittämällä liukosellua, jossa on tavanomaista sellua vähemmän hemiselluloosaa. Liukosellua on eri laatuja. Peruslaatua parempi viskoosilaatu sopii vaatteisiin. Liukosellu on korkealaatuista valkaistua sellua. Liukosellun saanto on alhaisempi kuin tavallisen sellun. Lisäksi valmistuksessa kuluu enemmän keittokemikaaleja. Perinteisesti sellu on liotettu rikkihiilessä ja lipeässä, jotka ovat myrkyllisiä aineita. Tämä jalostus loppui Euroopassa kiristyneiden ympäristövaatimusten vuoksi. Tuotanto siirtyi Aasiaan. Maailmalla on kehitetty vähemmän haitallisia menetelmiä sellun liotukseen. Liukosellu liotetaan siirapiksi, josta puristetaan rihmoja. Rihmat avataan hahtuvaksi langan kehräämistä varten. Puukuidut ovat muuntokuituja. Viskoosia käytetään yksittäin, modaalia ja lyosellia sekoitetaan muiden kuitujen kanssa. Tuntuma on puuvillamainen, ne imevät kosteutta ja tuntuvat iholla mukavilta. Kuiduilla on omat kauppanimensä. Vain pieni osa maailman kuiduista on puupohjaisia. Öljypohjaiset kuidut ovat valta-asemassa edullisen hinnan ja helpon valmistuksen vuoksi. Ympäristötietoisuus luo tilaa uusiutuvien raaka-aineiden kysynnälle. Jos tekstiilikuidut kiinnostavat, kannattaa asioihin tutustua tarkemmin. Tuotteen alkuperästä löydät tietoa niiden valmistajalta. Minä katson seuraavalla kerralla vaatteen tuoteselosteen ennen ostopäätöstä.